Tämä on hyvä. Äsken kuuluu vähän paremmin, mutta tämäkin. Mennään suoraan asiaan. Eli miksi me puhutaan muutosjohtamisesta? Sen takia, että se on äärimmäisen ajankohtainen asia. Olette varmaan huomannut kaikki sen työympäristön aikana, että muutospaineet lisääntyy. Muutosten haluttujen, vaadittujen muutosten lukumäärä lisääntyy. Ja siitä on äärimmäisen vaikea. Niin, että ne muutoksella tavoitteet työn myös saataisiin aikaan. Mä oon urani varrella itse mä oon kokeillut, sen verran mitä olen itse, niin mä oon 30 vuotta ollut neljässä isokossa pörssiyhtiössä töissä ennen tieturille tuloa. Ja mä oon jotenkin tullut kyllä, että mä oon sattunut näihin hommiin just sellaisena aikana, kun kyseinen yhtiö työnantaja kokenut poikkeuksista voimasta. Suorastaan räjähtämisen syystä on ollut työ moneen otteeseen. Mä haluan myös negatiivisen tekijäasioon, että riittää, että kukaan pitkässä suostumisen vaihteessa. Muutoksia on ollut. Nyt ei neuvottelujen toisen kymmentä organisaation muutoksia varmaan satoja erilaisia toimintasoisia muutoksia äärimmäisen paljon. Hyvää ja huonoa on tullut seurattua aika usein. Selvä. Aika usein se huono tulos on kiinni siitä, että jotain pientä on mennyt pieleen tässä muutosjohtamisessa, yksinkertaisia asioita. Tämä ei ole väkeäkin tiedä, että tämä muutosjohtaminen, mutta muutama perustaisi, että mitä on mennyt ihmisiä, tällä aika lyhyessä enää. Tarvinkohan mä tuota käsin? Joo, no niin, hyvä. Vähän parempi tekniikka. Ensinnäkin numero ykkönen, tämä muutosvisio. Sehän pitäisi olla se, mikä generoi sen muutoksen, mikä luo innon sitä muutosta kohtaan organisaatiossa. Sen pitäisi olla kaikkea tätä, mitä tässä sanotaan, innostava, motivoiva, ymmärrettävä, konkreettinen. Se on harvoisin. Muutosvisio jää monimieliseksi, tumeaksi, epämääräiseksi, jolloin se ei motivoi ketään. Muutosvisio perustuu aina hyvän muutoksen. Siinä täytyy olla johdon tai sen muutoksen omistaja. Täytyy olla kyvykäs viestittämään tämän muutoksen sinne kaikille, jotka on tämän muutoksen vaikutuspiirissä. Siitä se homma lähtee. Miten se visio sitten jalkaa? Sen pitää, joo? Hieman vielä kovempaa, jos saisit puhuttua, tuolta tulee vähän kohinaa tänne taakse. Joo, miten se visio jalkautuu? Te tiedätte, se jalkautuu muutosohjelmina, hankkeina, hankesalkkuina ja yksittäisinä projekteina jopa. Ja se pitää jalkauttaa sillä tavalla, se ei jalkaudu mitenkään muuten. Ne hankekehys on äärimmäisen hyvä tapa johtaa muutosta. Vahva hankekehys. Se on asia numero 2. Tässä on vielä nykyään tämä kuuma asia, mistä puhutaan, tämä kokonaisarkkitehtuuri. Sillä hallitaan tätä kokonaisuutta, koordinoidaan tätä muutosvision jalkautumista. Hanke, tai oikeastaan tämä kokonaisarkkitehtuuri tai luo edellytykset tämmöisen hankesalkun hallinnoinnille. Se vaikuttaa siihen, minkälaisia hankkeita valitaan hankesalkkuun, vaikuttaa niiden hankkeiden suunnitteluun ja niiden hankkeiden tavoitteisiin, mitä prosesseja, mitä järjestelmiä muutetaan tässä muutoshankkeessa. Se jalkautuu aina lattiatasolle, tekemisen tasolle, projektimuodossa. Ja tässä on nyt huoneentaulu, mitä kannattaa muistaa. Kokonaisarkkitehtuuri on sinänsä generoi muutoksia. Se on kokonaisvaltaista toiminnan kehittämistä. Siitä seuraa muutoksia sen soveltamisesta. Ja mikä meitä auttaa muutosten menestyksellisestä toteutuksesta on nimenomaan kyky, strateginen kyky projektijohtamiseen, hankejohtamiseen, hyvä projektikulttuuri. Ne kulkee käsi kädessä hyvän strategisen muutosten jalkauttamiskyvyn kanssa. Se on tärkeä asia muistaa. Ketterästä strategiasta on toinen kuuma asia, mistä on ehkä puhuttu vähän liikaakin. Monet on pikkusen kyllästynyt siihen ja naureskelee. Mutta siinä on tärkeää se, että me tiedetään, että me joudutaan toimimaan tämmöisessä ympäristössä. Ei meidän strategia kestä enää 3 vuotta, niin kuin ennen vanhaan kesti. Johdon visiotyöskentely tehtiin 5 vuoden päähän ja
strategiat tehtiin 3-5 vuoteen. Nyt meidän pitää pystyä muuttamaan strategiaa lennossa. Se edellyttää 3 asiaa. Meidän johdolla pitää olla semmoiset metrin mittaiset puhtosarvet päässä. Että niillä on herkkyys havainnoida, mitä tapahtuu ympäristössä. Mitä merkittävää voi olla käynnissä maailmalla, mikä pakottaa meidät muuttumaan. Se on se ensimmäinen asia. Toinen asia on sitten kyky sitouttaa meidän johto kollektiivisesti tähän muutosvisioon tai tähän havaintoon, joka perustuu meidän hyvään strategiseen herkkyyteen. Ja kolmas asia on kyky nopeasti allokoida meidän osaavimmat resurssit näihin uusiin hankkeisiin, jotka syntyy tästä johdon sitoutumisesta muutokseen. Me ei pystytä tähän, ellei meillä ole äärimmäisen hyvä korkeatasoinen projektikulttuuri ja hankehallinnan taso. Muuten se on mahdotonta. Muuten meidän strategia on niin kuin sementtiin valettu, eikä muutu millään, vaikka olisi tarvetta. Mitä se projektikulttuurista? Tämä pari otteeseen ja puhuin projektikulttuurista. Se on oikeastaan 3 asiaa, ei sen enempää. Me osataan valita ne oikeat hankkeet ja projektit, mitkä on olennaisen tärkeitä, jolloin suora linkki, yhteys meidän muutostrategiaan. Ja me osataan tehdä niitä oikein. Meillä on kyvykkyyttä osaamista johtaa projekteja, ohjata, nimenomaan ohjausryhmän työssä, ohjata projekteja, kyky hallita niitä saatuvalitettavilla oikein. Ja siihen liittyy myös se, että meillä on kunnollinen malli, millä me ohjataan tätä kokonaisuutta. Se on ymmärretty, tiedostettu, eri osapuolet näkee samalla tavalla sen. Ja se toimii käytännössä ilman ongelmia. Siinä on oikeastaan projektikulttuuri pähkinänkuoressa, joka on edellytys muutoksen läpivientiin. Tässä on se porukka sitten, jonka sitä pitäisi johtaa tätä muutosta. Muutosjohtajuus löytyy tästä ketjusta. Tämä on niin kuin Suomen lätkäjoukkue, että yksikään lenkki ei saa pettää. Usein tässä pettää. Tiedätte omista organisaatioista, niin mikä lenkki pettää pahimmin. Mutta tässä on heikkoja lenkkejä yleensä. Tämä omistava johtoryhmä, eli se ylin johto, joka vastaa hankesalkun sisällöstä ja tavoitteen asetannasta, kutsutaan sitä nimellä omistava johtoryhmä. Se generoi muutoksia ja antaa niille resurssit, antaa niille mahdollisuudet onnistua. Sitten meillä on ohjausryhmä, hankkeen ohjausryhmä. Tämä on se paikka, missä tehdään usein virheitä. Meillä saattaa olla 25 hengen ohjausryhmiä. En tiedä, onko kukaan nähnyt semmoista. Mä oon nähnyt semmoisia. Jossa kukaan ei tiedä yksilötasolla, mikä heidän tehtävänsä, roolinsa, vastuunsa on. Tämä pitäisi olla tiivis, nyrkit savessa toimiva työ, tämmöinen oikein työtä tekevä ryhmä. Jokaisella jäsenellä oma rooli, tehtävä ja vastuu. Hankkeeseen liittyy sitten projekteja alatasolla ja siihen tulee joskus ohjaus ristiriitoja. Nämä projektien omat ohjausryhmät jo rupeaa vaikuttamaan tähän ohjaukseen. Ja siinä tulee 2 suuntaista ohjausta projekteille. Mutta tässä on tärkeää se, että se ohjaus tulee ylhäältä muutosvisiosta. Ja jos tulee ohjauskonflikteja, niin tämä vahva ohjaus voittaa aina. Ja yksikään lenkki tässä ketjussa ei saa pettää. Muuten me ei saada riittävää muutosjohtamista aikaiseksi hankkeessa. Ohjausryhmän rooli on ehkä se tärkein. Sille pitäisi antaa vastuuta ja valtaa edesauttaa muutosta. Jos ohjausryhmä on passiivinen, vetäytyvä, muutos ei onnistu. Tämä on ehkä yleisin syy, kun olen nähnyt epäonnistuneita muutoksia, niin voidaan johtaa siihen, että ohjausryhmän työ ei ole toiminut. He eivät ole käsittäneet roolia ja vastuutaan muutosvalmiuden rakentamisessa omassa sidosryhmässään tai sitä omaa muutosjohtajuuden tarvetta, mitä heiltä edellytetään. Vaan he luottaa siihen, että hankkeen vetäjä hoitaa kaiken. Hän on se muutosjohtaja, vaikkei niin ole erikseen sovittu. Hankkeen vetäjä olettaa, että ohjausryhmäläiset ymmärtää, että kun he on siinä ohjausryhmässä, he tajuaa, minkä takia he on siellä. Mutta ei aina tajua. Se johtaa suurin ongelmin usein. Toinen asia, missä muutos epäonnistuu, on viestintä. Suomalaiset varsinkin on aika huonoja muutosviestiöitä. Koko muutoshankehan perustuu siihen. 80% sitä hommasta on oikein sitä, että
jatkuvasti kommunikoidaan sidosryhmien kanssa, huolehditaan sidosryhmien intresseistä ja tarpeista, houkutellaan muutosvastarintaa esiin, tämän tyyppisiä juttuja. Me annetaan tiedotteita, käytetään passiivisia kanavia. Ei varmisteta sitä, että viesti vastaanottaja on millään tavalla ymmärtänyt meidän sanomaa. Me ei osata käyttää luovaa toistoa, käyttää montaa erilaista mediaa, montaa erilaista kanavaa. Aliarvioidaan täysin viestinnälliset tarpeet. Oletetaan, että ihmiset on niin kiinnostuneita, että lukee jopa kaikki e-mailit ja intranet-sivut, jotka liittyy tähän muutoshankkeeseen. Ihminen, jolla jonkinlainen elämä, ei lue meidän muutoshankkeiden internet-sivuja. Se on ihan. Se ei ole tämmöistä. Näissä olisi kiva, kun se voisi nappia painamalla toteuttaa tämän muutoksen. Se on kaikkea muuta kuin tällaista. Ihmiset kuitenkin uskoo, että se on tällaista. Meillä on meidän hienoon suomalais-ukrilaiseen geeniperimään on rakennettu jo tämmöisiä vastustavia mekanismeja. Tulee meille muutokset idästä tai lännestä, ne on pääsääntöisesti huoneen. Suomalaiset on ehkä poikkeuksen skeptistä kanssa muutosten suhteen. Vaikka meitä on pidetty teknologian edelläkävijöitä, me ei enää ehkä välttämättä olla sitä. Mutta meidän luonteessa on varovaisuutta. Muutosvastarintaa sinänsä ei ole paha asia. Se on hyvä asia. Se on viisas ystävä, niin kuin tässä on sanottu. Se on meidän lajin säilymisen kannalta tärkeä suojamekanismi. Me luotetaan siihen, mikä me tiedetään ja tunnetaan. Ja mä haluaisin sanoa teille, että muutosvastarinta on äärimmäisen hyvä ilmiö. Se auttaa teitä muutosagentteina, muutosjohtajina, muutoksen alussa. Se pitäisi houkutella esiin, oikein houkutella poteroista esiin. Ja keskustella, kaksisuuntaisia viestintäkanavia käyttäen, keskustella muutosvastarinnan lähteiden kanssa siitä, minkä takia he vastustaa, miten he näkevät sen asian. Se antaa korvaamatonta hyötyä tälle meidän muutoshankkeelle, jos me aloitetaan alussa houkutella tämä muutosvastarinta esiin. Oikea ja terve tapa suhtautua muutosvastarintaan, se on uteliaisuus, eikä mitään, se on hyvä asia, että sitä on. Te voitte, kun teillä on esimerkiksi joku järjestelmähanke tai vastaava iso muutoshanke, niin te näette sen muutosvastarinnan tällä tavalla. Huhut, väärän tiedon levittäminen, haittojen suurentelu, passiivisuus, erilaisten uhkakuvien levittäminen. Siitä näkee, että muutosvastarinta on olemassa. Se johtaa sairaslomiin, stressiin, uupumuksiin, uupumustapauksiin, hoitamattomiin. Murtaminen ei onnistu. Ei syyllistäminen, ei käskeminen, ei moittiminen. Vaikenemista ei saa hyväksyä. Sen takia me tarvitaan kahdensuuntaisia viestintäkanavia. Meidän pitää ymmärtää muutosvastarinnan lähteet, maailmankuva, hänen näkemyksensä tähän meidän hankkeeseen. Ja se onnistuu usein sillä tavalla, että me osallistetaan hänet tämän hankkeen suunnitteluun. Mä oon nähnyt pari hyvää muutoshanketta, mitkä on ollut jo lähtökohtaisesti vaikeita, haastavia, mutta tämmöinen osallistava työtapa, joka on ollut aika kallista ja aikaa vievää, on tuottanut selviä tuloksia. Jopa ikävissäkin asioissa, kun organisaatiota on jouduttu supistamaan. Mutta osallistaminen ja dialogi on tässä kaikkein tärkeintä. Muutosvastarinta saattaa tulla mistä tahansa. Jos ajatellaan tämmöisiä kypsän toimialan organisaatioita, niin yleensä keskijohdossa on ne pahimmat semmoiset imperiumit. Halutaan säilyttää oma asema, oma budjetti, oma alaisten määrä. Ja hyvinkin irrationaalisin keinoista argumentoidaan, että nämä säilyisivät. Mutta ne voi tulla ihan mistä tahansa. Ja tässä on muutama resepti, millä me voidaan sitten aikaansaada tämän luottamuksen ilmapiiri, jossa tätä muutosvastarintaa voidaan käsitellä. Tämä on tärkeää muistaa, että ei ne prosessit ja organisaatiot muutu, vaan ihmiset muuttuu jokainen omaan tahtiinsa ja yksi kerrallaan. Se on tärkeää muistaa. Neljäsosa meistä on semmoisia, joilla on eliraaja ja arvotus koko ajan päällä. Oli muutos hyvä tai huono. Ja taas neljäsosa hyppii riemusta, kun kuulee vaan sanan muutos. Niin se vaan, ja loput me ollaan siinä keskivaiheella sitten. Tämä on tämmöinen pizzamalli,
mikä kuvata muutosjohtamisen hankaluutta tai helppoutta. Jos meillä on organisaatiossa aktiivinen johto, joka näkyvästi puolustaa muutosta, näyttää seisovansa muutoksen takana, käyttäytymisellään jatkuvasti korostaa sen muutoksen tärkeyttä, kiireellisyyttä, se on aika hyvä juttu. Se täyttää meidän pizzasta kolmanneksi. Ja toinen on meidän kulttuuri, tämmöinen muutosvalmius, mitä meidän pitäisi pyrkiä rakentamaan organisaatiolle, joka auttaa paljon. Me osataan suhtautua muutoksesta. Tämä on normaalia. Tämä on taas yksi muutos. Tämä on kiva juttu. Me ratkaistaan ongelmat tällä tavalla. Sitten meillä on muutoshanke. Mitä suurempia nämä palaset on, mitä voimakkaampia, sen vähemmän tarvitaan itse muutosjohtamista. Silloin tämä itse muutoshankkeen läpivienti on niin kuin riittävä saada tämä muutos aikaiseksi. Meillä jää tämä muutosvastarinta vielä, jota on aina organisaatiossa. Se on aina henkilökohtaista, mutta selitetään yleisillä syillä, mikä on hauska kanssa tietää. Ihmiset yleensä sanoo, että maailman rauhan kannalta tai tasa-arvon kannalta tämä on huono asia. Tämä edistää lasten ja nuorten syrjäytymistä tai jotain suorastaan rasistinen muutos. Ihmiset omat vastarintansa tuo hyvin tämmöisillä eettisillä syillä hormiin. Tämä muutosvastarinta selätetään muutosjohtamista. Ei pelkästään selätetä, vaan sitä hyödynnetään niin, että kaikilla jää semmoinen tunne, että heitä on kuunneltu ja heidän argumenttinsa on ymmärretty. Tämä muutosvalmius on siitä tärkeä asia, että tämä oikeastaan luodaan sen muutoshankkeen aikana siltä osin, kun sitä ei ole jo organisaatiossa. Meidän muutoshankekehykseen täytyy rakentaa tapa lisätä tätä muutosvalmiutta tämän muutosprosessin aikana. Tärkeintä on, niin kuin mä sanoinkin, meillä on hyvä sovittu ohjausmalli, yksikään lenkki ei petä siinä ketjusta. Meillä on arvio siitä, miten osaamista tämä tarvitsee, tämä muutoksen onnistuminen. Me suunnitellaan osana hanketta, miten tätä osaamista kehitetään. Ja meillä on hyvä tiimi, meillä on hyvä jengi, joka vetää sitä muutosta, joka osaa tehdä tämän homman. Äärimmäisen tärkeä asia. Tässä on muutama bulletti. Onnistunut muutoshanke, kun sitä ruvetaan perkaamaan, mikä siinä meni hyvin, niin löytyy nämä alleviivatut asiat. Ylimmän johdon sitoutuminen, osallistuvat työtavat, sidosryhmien hyvä hallinta. Jossain mä näen sellaisia muutoshankkeita, että sidosryhmiä ei edes ymmärretä, mitä sidosryhmiä siihen kuuluu. Mitä enemmän sidosryhmiä, sitä haastavampi muutoshankki. Me ymmärretään business, mutta ymmärretään myös ihmisen käyttäytymistä. Me osataan viedä vaiheita viivyttelemättä hyvällä viestinnällä läpi tämä hankke. Tässä on oikeastaan, miten se työ jakautuu. 1% on uuden prosessin, uuden arkkitehtuurin, uuden toimintamallin suunnittelu. 9% on viestiä, niin kuin jotakuinkin ymmärrettävästi se niille, joita se suoraan koskee ja ympäristö. 9% hommasta on jalkauttaa se muutos. Ja tämä on se, mikä useimmiten jää tekemättä. Tämä tehdään huonosti. Nostaa panna uudet prosessikaaviot seinälle ja sanoa, että noudattakaa niitä, mutta ei muisteta tehdä tätä 90%. Kiitos. No nyt toivottavasti sain teidät tuntemaan huonoa omatuntoa, jos olette muutosjohtajana tai muutosagenttina jossain hankkeessa. Käykää meidän ständillä. Meillä on yläkerrassa tuossa kulmassa ständiä. Mä oon siellä joku aikaa. Mä en nyt ehdi kysyä kysymyksiä, mutta jutellaan siellä. Ja te saatte materiaalin tästä esityksestä, että halusitte tai ette. Kiitoksia paljon.